UPM-10 antoi tänään ensimmäisen neljänneksen tuloksensa. Itse numeroiden osalta tuloksessa ei ollut hirveästi uutuusarvoa johtuen siitä, että yhtiö oli aikaisemmin antanut jo tulosvaroituksen ja näin ollen numerot oli tiedossa. Kommentit markkinasta ihan myönteissävytteisiä. Toki paperimarkkinoiden haasteet ei ole poistunut mihinkään, mutta muissa liiketoiminnoissa meidän arvion mukaan lähineljännekseen näkymät on ihan lupaavat edelleenkin. Ja eikä sitä tiedä, vaikka ne paperiden hinnat Euroopassakin tässä lähikuukausien aikana mahdollisesti vähän nousisi, kun toi kustannuspuoli on vahvasti noususuuntainen. Mutta kaiken kaikkiaan niin ei mitään yllättävää. UPM:llä on edelleenkin ne pitkän aikavälin kasvuhankkeet, jotka sitten jossain vaiheessa valmistuu, sitten tukee tulosta ja toki myöskin muuttaa sitä yhtiön profiilia samalla tavalla kuin Stora Ensolla suuntaan, jossa kasvavien liiketoimintojen osuus liikevaihdosta kasvaa. Tässä lyhyesti UPM:stä. Kiitoksia.